diskokipale. Tällä kertaa ne löytyy lähempää kuin luuletkaan. Agenda etenee, rakennukset sortuu, yritysten sotilaat muuttamassa uuteen korsuun. Mä seuraan hävitystä vierestä ja odotan hetken, jolloin jättiläiset alka horjuu. Horisontti vapaa savupilvis toistaiseks, jos nää kaupas kaasu naamarin poista se. Ei ne myy niitä meille, se on illuusio turvasta, älä liikaa ajattele. Tilastojen mukaan sodan pitää saka pian. Historian pisin rauha Suomessa eikä tää oo pilaa. Kato, teollisuus vaatii sitä ja mielipide palstolla jengi alkaa liikehtiä. Liian pitkä rauha johtaa usein lakkoiluun, ei sit sakkoituu. Se on meidän oikeus, sota syttyy ja konfliktit unohtuu. Miks vitussa me oltais muka poikkeus? Se paljastus eko pääs kahden ekan sanalla. Iltalehti kertoo noikin jutut eri tavalla. Täällä on suo, Puokka ja Jussi ja varalliset terroristit hymyilemäs puskis. Se paljastus eko pääs heti kun se avas suun. Se pitäis pistää läpi valasun, ei kestetä kritiikki meidän tavasta elää. Jos katsottais peiliin, ei meist ois vapaa ketään. Maailman lääketeollisuudesta vastaavis firmaa. Ei ihme, et jengi vetää lääkkeet jopa 600 miljardin liikevaihto takaa. Et meit on 6,5 miljardia sairastavaa. Joo joo, se on sika-influenssa. Joo joo, koko vittu Suomi stressaa ja lööppi lehdistökin puoltaa. Mietin tää siitä, kuinka monta meistä ehti kuolla. THL bossi oli lääkefirmas duunis. Sika flussa rokote, sisäpiiri muuvi 6 miljoonaa veronmaksajien rahana. GlaxoSmithKlinein diili perätykset takana. Hullu lehmän tauti, SARS, sika influenssa. Kusetukset tajumis ei tarvi kuulu mensaan. Mä maksan niiden velkaa, mut valittaa mä en saa. Mä tarvi vittu rätin ja pullollisen bensaa. Se paljastus seko pääs kahdelle ekan sanalla. Iltalehti kertoo noikin jutut eri tavalla. Täällä on suo, Puokka ja Jussi ja varalliset terroristit hymyilemäs puskis. Se paljastus seko pääs heti kun se avas suun. Se pitäis pistää läpi valasun, ei kestetä kritiikki meidän tavasta elää. Jos katsottais peiliin, ei meist ois vapaa ketään. Ota huikka kokista, Big Macin nessus, ja täytetään meidänkin vastaanottokeskus. Sotilaat raivaa, Lähi-Itän markkinat, paikallisen kulttuurin yli ajaa tankin. Siin on miljardi snadi, kun Bagdadi stadi. Kokis rekka lipu alla jenkkilipun, ja kokis pullot käsissä lihapäät vedättää. Ja miettii, miks meidän pitäis pakolaisi elättää pelle. Se paljastus seko pääs kahden ekan sanalla. Iltalehti kertoo noikin jutut eri tavalla. Täällä on suo, Puokka ja Jussi ja varalliset terroristit hymyilemäs puskis. Se paljastus seko pääs heti kun se avas suun. Se pitäis pistää läpi valasun, ei kestetä kritiikki meidän tavasta elää. Jos katsottais peiliin, ei meist ois vapaa ketään. Se paljastus seko pääs kahden ekan sanalla. Iltalehti kertoo noikin jutut eri tavalla. Täällä on suo, Puokka ja Jussi ja varalliset terroristit hymyilemäs puskis. Se paljastus seko pääs heti kun se avas suun. Se pitäis pistää läpi valasun, ei kestetä kritiikki meidän tavasta.